Tervetuloa tänne Markun kulmassa liveen. Ollaan triplassa ja annaks mä Alin kertoa itse enemmän, että kuka sä oot? No mun oikea nimi on siis Ali, on hahmonimi ja mä oon täällä syntynyt, kasvanut, arabiankielinen, palestiinalainen juuriltani. Ja täällä aina stadin lähiön kasvatti ja täällä nuoruuteni kokenut kaikenlaista ja sitten tehnyt elämänmuutoksen ja nykyään on aika auttamistyössä. Toimin asiantuntijana Mieli ry:ssä ja lastenkotiohjaajana Helsingin kaupungilla. Ja nuorten asiat on lähellä sydäntä. No, tää on vähän TikTokissa me taidettiin tutustua ja tykkäsin sun TikTokeista, videoista ja asioista, mitä siellä puhut ja käsittelet. Ja kiitti. Sen enempää mä en näitä livejä niin kuin muutenkaan käsikirjoita, että laitoin pari juttua, mistä jutellaan. Mutta katsotaan nyt, mihin meidän keskustelut menee. Ja sä puhuit, että sä olit kattonut ton nimellä Ville kulkevan Jengit-videon Kontulasta. Ja mitä ajatuksia herätti? No, totta kai se on surullista. Surullista on se niin kuin life, mitä nuoret ja etenkin niin kuin päihdekierteessä olevat. Ja surullista totta kai on se, että apua on saatavilla. Yksi, aina ei löydy sitä oikeaa apua. Kaksi, ei mennä välttämättä hakemaan. Ja kolmas, ei ole ehkä, vaikka apua on, mutta onko sitä oikeassa muodossa aina? Mm. Onko meillä siinä yhteiskunnan tasolla kehitettävää? Joo. Mutta tykkäsin kyllä, ja kyllä mä heti lämpenin, niin kun heti kun mä näin, mitä sä teet. Niin haasteeksi moni tää, ja tekee tärkeitä juttuja. Joo. Ja kun mulla kolahti se, mä oon puhunut niinku perustulosta ja perusturvasta, ja sitten kaikki aina tää, sä tiedät, että Kela maksaa läpän. Ja Ville, kun kysyi, että millä se pärjää, että miten se niinku Kelasta hakee rahaa, niin Ville sanoi, että hän ei ole ehtinyt hakea Kelasta rahaa ja ei käy siis töissä. Ja mun mielestä aika raju yhtälö. Se on. Mä siis vastustan sitä läppää. Niin. Et mun mielestä se ei ole yhtään hyvä läppä. Toki se niinku, jengi heittää sen huumorilla, mutta se on aika provo huumori. Ja mä ymmärrän siis Villeä, koska itsekin olin joskus aika samassa tilanteessa ja muistan itsekin, että en mä ehkä 1,5 vuoteen ollut minkäänlaisten palveluiden piirissä. Ei mitään terveystietoja, ei mitään työkkäritietoja. Kadulla elettiin ja kadulla oltiin silloin nuorena. Ja sitten kun palasi takas niin sanotusti yhteiskunta, mä muistan ekan kerran, kun mä menin hammaslääkärissä, oli ihan shokissa, että susta ei ole mitään merkintöjä täällä näin, ja terveystiedossa. Ja sama kun mä menin työkkäriin, niin ne oli, missä sä oot ollut 1,5 vuotta, että ootko sä ollut poissa maasta? Ja mä sanoin, ei kun street life. Street life. Et se vie mukanaan. Ja mä muistan itse silloin, mä ajattelin, että en halua mennä, vaikka olisin oikeutettu toimeentulotukeen. Mut en halunnut sitä, että joku sanoi mulle, sä oot sossu pummi. Mm. Tiedätkö? Mm. Ja se esti sen, vaikka olisin ollut oikeutettu niinku sellaiseen. Niin eikö sä perimmiltään niinku se omillaan toimeentuleminen? Joo. Niin ja kavereiden kanssahan se oli hengailua ja yhdessä syömistä ja kavereiden luona asuskelua pitkälti. Joo. Sellaistahan se on, että street life on surullista. Joo. Mikä paljon ollut nyt kommentteja, että stadissa ei ole jengejä, tullut tämmöistä ihan Helsingin kaupungin taholta, että oikeasti niin kuin on vaan jenkki-rap-musiikista kiinnostuneita nuoria, mutta rikollisjengejä ei ole olemassa. No, mä en ole siis tänä päivänä niin perehtynyt totta kai noihin, niin kuin, mutta mitä mä oon ymmärtänyt, että on niin kuin tulossa. Onhan niitä rantautumisyrityksiä ollut. Joo. Ja tullut ihan naapurimaista rantautumis jo silloin 2014 lähtien. Joo. Et silloin toki tosi vahvasti niitä sitten niin kuin viranomaisten toimesta pysäytettiin rajoille. Ja nythän on levinnyt, kyllä se on surullista, mä oon itse puhunutkin siitä, että se on tosi surullista, miten se on levinnyt se niin kuin rap-kulttuurin kautta sellainen wannabe-jengiytyminen. Mä kutsun sitä wannabe-jengiytymiseksi, koska ne ei ole vielä niin kuin organisoitujen rikollisjärjestöjen tasoisia, mutta ei se kaukaa ole kyllä, että joku päivä sellaista olisi. Niin kuin täällä, ellei siihen nimenomaan puututa. Et sehän on yksi tärkeä tekijä ja mun mielestä sitten taas niin kuin totta kai monissa yhteisöissä yritetään puuttua
siihen. Ja itsekin oli ennen silleen, että yritin puuttua niin kuin uskonnollisten piirien kautta. Mutta jossain vaiheessa mä niin kuin huomasin sen, että nuoret ei kuuntele. Mun omat meikäläisnuoret ei kuuntele, kun mä tuun pitkällä parralla ja silleen uskonnollisvivahteilla. Ja nyt kun mä oon tullut tällaisella räppivivahteella, gangsterivivahteella messiin jälleen kerran, niin ne kuuntelee. Sä oot saanut mut ainakin kuuntelemaan. Mä dikkaan kiitos siitä niinku tyylistä, millä sä vedät TikTokissa. Että vähän niinku räppiä ja puhutaan respektistä ja kunnioittamisesta ja haslaamisesta puhutaan. Ja sit minä viimeisen päälle kapitalistina niin tykkään siitä, että sä puhut siitä, että se leasing-bemari, se ei ole niinku tosiaan se, että hustlerin tai gangsterin niinku, miten mä sanoisin, niin kuin merkki. Ja sitten sitä maksetaan leasingillä ja loppujen lopuksi sitten pikavoitot, mitkä on luultavasti jo linnassa istumassa, niin menee 2 vuodessa sitten auton arvon palamisen jälkeen pois. Just näin, just näin. Ja mitä mä itse ajattelen, totta kai tämä niin kuin termi gangsteri alun perin viittaa niin kuin rikollisiin ehkä aikoinaan. Mm. Miten mä näen sen nykyään taas ja mitä mä tarkoitan sillä sanalla gangsteri on se selviytyminen. Eli kun me puhutaan gangsterista tai koviksesta, se ei viittaa siihen, joka kiusaa pienempiä tuolla kadulla tai tekee. Meillä uskonnollisesti sanotaan haram ja halal, eli synti ja synnitön tapa. Ja mä näen sen, että jos sä oot ollut päihdekierteessä tai synnillisellä tiellä ja sä selviydyt siitä ja sä muutat sun koko elämän, se on oikein gangsteri. Kyllä. Ja sen takia käykää follaa, mun TikTokki on Aito Gangsteri nimellä. Mä en oo rikollinen, mä en haslaa niin kuin mitään kiellettyjä. Olen kirjoittanut, olen toiminut asiantuntijana tuossa Sekasen 3-sarjassa ja olen auttamistyössä nykyisin auttaa. Ja mun mielestä se on se tosi, sanotaanko kova äijä, niin gangsteri, niin se on just se, että sä seivaat muita, sä jeesaat muita ja sä selviydyt itsekin ja oot esimerkki muille. Kyllä. Ja sitten toinen, mikä oli mun mielestä tosi hyvä nosto sulta, oli meidän elämämme naiset. Keskustellaanko vähän naisista? Se yleensä ihmisiä kiinnostaa. Ja itsellä oli ainakin se, että joskus nuorempana poikana tuli niin kuin aika usein vaihdettua naista niin kuin paitaa. Ja tämä ei ole mun mielestä yhtään kunnioitettavaa. Et nyt on kohta 15 vuotta ollut naimisissa ja paljon niin kuin siitä omasta vahvuudesta varmaan tulee myös sieltä kotoa, että asiat ja tietyt arvot on kunnossa. Kyllä, kyllä. Ja yhden sun kanssa, siis kaikkihan me ollaan oltu nuoria. Joo. Ja tavalla tai toisella joskus kohdellut naisia vastakkaista sukupuolta väärin. Mutta niistä on opittava ja niistähän mä nyt niin kuin saarnaan myös nuorille puhun siitä, että mitä on oikeasti tosi kunnioitus ja miten respektaa nimenomaan naisia. Ja monesti mä puhun kans paljon monikulttuurisista suhteista ja missä mä näen, että menee vikaan jo heti alussa. Että kuitenkin niin kun sitten kun ne pitenee, jossain vaiheessa viimeistään kun tulee yhteisiä lapsia, niin se arvomaailma muuttuu. Mutta ei välttämättä toisella osapuolella muutukaan. Ja ei hän ole syy siihen, koska se on alusta asti elänyt ihan oma itsensä, oma elämänsä. Kun monesti taas sanotaanko vaikka, että ei kaikki enkä yleistä, mutta itsellänikin kävi sit silleen, että silloin nuorempana, että mikä muutti mun päätä oli just se, että kun mä näin, että ei haluta välttämättä heti asettua. Taas mä halusin niin kun jo nuorena, suht nuorena niin kun asuttaa, mikä se on, asettua. Ja toki mä muistutan kaikki pikkuveli tuolla noin, että meillä kaikilla on sisko, jos ei ole, niin löytyy äiti. Ja jokainen nainen on sama kuin äiti. Totta kai ei se, niin kun jos hän tekee virheitä, se ei tarkoita sitä, että sä meet ja teet niitä samoja tai kohtelet sitä naista väärin. Huom. Ja mä oon kans tästäkin puhunut, että naisten, tai ei kaikkien naisten, mutta joidenkin naisten on kans myös kunnioitettava itseään, jotta tulee sitä kunnioitusta. Ja sama juttu pätee täysin toisin päin, että jos se äijä on helppokenkäinen ja pitkään helppokenkäinen, niin viimeistään silloin kun hän tarvii tukea, ei hän löydä välttämättä sitä tukea. Sama juttu on naisellakin. Et kyllä se aito oikee on se juttu, joka on niinku herättää meissä ne paremmat puolet, niin kuin ne täydentää. Ainakin mä näen sen itse silleen, että niin kuin se aito oikeanainen täydentää mua ja tekee musta paremman ihmisen. Eikä silleen, että joka päivä on eri henkilö. No kolahti itsellekin ja sitten kun eihän kukaan ole, niin kuin, miten mä sanoisin, valmis toiselle, vaan nimenomaan yhdessähän kasvetaan siihen yhteiseen elämään. Just näin,
Just näin, mutta meidän nuorilla on vielä paljon opittavaa kyllä. Joo, ne tietyllä tavalla, en nyt ole kristitty on, mutta en ole millään lailla voi sanoa uskovainen, mutta nämähän on aika perusarvoja, niin kuin mitä on kristinuskossa, niin eikö nämä aika samoja arvoja? Islamissa. Niin. Joo, on. Islamissa on ja muun muassa Koranissakin niin kuin luoja selkeästi sanoo, mitä me uskotaan, että Allah sanoo sun äiti, sun isä. Eli hän toistaa äidin 3 kertaa. Ja toisessa profeetta, meidän profeetta Muhammad rauha hänellä sallallahu alaihi wasallam on sanonut, että paratiisin pääsy on sun äitien jalan alla. Kyllä. Ja siinä niin kuin myöskin viitataan siihen, että vaimo, tytär, äiti, niistä kaikista tulee joku päivä jonkun äiti. Ja se pitäisi nostaa arvonsa. Totta kai on sitten niitä kulttuurillisia perimiä. Ja jossain kulttuureissa voi niin kuin korostua tietynlaiset niin kuin sovinistiset piirteet. Mutta ne on pitkälti kulttuurillisia perimiä, jotka on sitten niinku sulautettu siihen mukaan. Ja helposti ulkopuolelle tulkitaan, että tämä liittyy siihen uskontoon. Joo. Mutta eihän esimerkiksi arabitka aina ollut muslimeja ja silloin ennen islamia, niin niillähän oli 30 vaimoa ja 40 vaimoa ja jalkavaimoja. Ennen kuin tuli islam ja rajoitti sen määrän. Joo. Mutta aina yleensä lähtee siitä ihmisestä itsestään liikkeelle, että mussakin virheitä. Ja mä oon ainakin tottunut siihen, että mä katson peiliin ensin. Ja sit vasta alan vaatimaan muilta jotain parempaa tekemistä. Tai. Kyllä. Ja niin kuin mä itse havahduin tähän jossain vaiheessa nuoruudessa. Niin kun mä aina syytin, ja me nuoret helposti syytetään ympäristöä, olosuhdetekijöitä. Ja eihän se aina reilua ole. Joskus ympäristö pettää, joskus voi olla yhteiskunta pettää. Ja mitenkäs sano, niin kuin olosuhdetekijöitä, mutta parhaiten me voidaan auttaa itse itteemme. Ja niin kauan kun me takerrutaan siihen niin kuin muiden syyttämiseen, ei pääse eteenpäin. Et parhaiten sä pääset eteenpäin sit, kun sä aloitat sen muutos sisältä, itsestäsi. Ja myöskin islamissa siis opetetaan, että kun kansakuntan tahdon muuttaa, niin se alkaa aina itsestään sisältää, ennen kuin lähtee pätemään muualta. Tää on niin kuin hyvä monenkin ihmisen tajuta, oli se sitten niin kuin maahanmuuttajataustainen tai ei. Eli se muutos aina alkaa itsestään. Kyllä. No se on vähän tähän voke-keskusteluun. Mä en tiedä, minkä verran sä oot seurannut sitä. Et Briteissähän alkaa jo menemään pikkasen ilmiö niin kuin ohi, että ollaan mukana vaan jossain hylkäämässä toisia ihmisiä ajatuksen takia, mistä ei edes oikeastaan tiedetä itse, mitä se niin kuin tarkoittaa. Okei. Mä en ole ihan perehtynyt tuohon vielä voke. No, voke tai woke. Mä en näistä sanaleikeistä oikein muutenkaan tykkää. Niin koita pysyä irti vai on. Ja mä ennen, sanotaanko vielä 10 vuotta sitten, mä olin erittäin, 7 vuotta sitten oli erittäin aktiivinen näissä yhteiskunnallisissa keskusteluissa. Ja aina kun tapahtui jotain jossain ohjelmassa tai jotain, niin heti ensimmäisenä olin siellä somessa kommentoimassa ja vastustelemassa ja riitelemässä. Ja niin kuin aktivisti olin. Mutta sitten mä tajusin, että siinä menee energiaa ja aikaa. Ja että se ruohonjuuritaso vaikuttaminen on paljon tehokkaampaa. Joten mä vetäydyn sieltä ja kuten tiedät, nytten olen vaikuttamassa siellä suoraan nuorille. Et kyllä mä näen senkin esimerkiksi jossain lastenkodessa näkee natsi, mikä se on, hakaristeja. Nuorten piirtävän hakaristeja, ihannoivan hakaristeja. Ja parhaitenhan mä pystyn niinku vaikuttaa häneen, on just se suora kontakti. Mm. Hänellä helposti voi olla joku huono kokemus, joku trauma, tapahtunut joku tappelu. Ja siitä johtuen sit kääntynyt tää pää. Sama juttu toisinpäin. Maahanmuuttajataustaisella voi olla joku huono kokemus. Mulla oli niistä skiniliitoista silloin. Ysärin loppupuolella. Sehän maalasi mun niin kuin arvomaailman pitkälti. Kyllä, varmasti. Juurikin näin. Mutta kyllä mä oon niin kuin aika monenkin pään siellä puolella saanut käännettyä. Sitten kun ne on vaan yksinkertaisesti tutustunut muhun ja ollut, että hei vitsi, sä oot hyvä äijä. Tiedätkö, että mä ennen vihasin kaikki mamuja, mutta sä oot oikeasti hyvä äijä. Ja parhaiten se silleen pystyy vaikuttaa, on puhumalla. Kyllä, ja sitten se, että käsittelee aina ihmisen ihmisenä, eikä muodosta ennakkoluuloja sen mukaan, että onko tämä nyt sininen vai punainen. Just näin. Ja kyllä mä niin kuin sanoisin kanssa sen, että vaikka mulla on vahvoja mielipiteitä perussuomalaispuolueesta, koska siellä on tosi äänekästä se sellainen maahanmuuttovastaisuus, mutta mä kanssa olen aina valmis keskustelemaan ja tutustumaan ihmisiin, koska ihmiset on ihmisiä. Kyllä. Ja mitä tulee arvomaailmaan, niin kyllä sieltäkin löytyy varmasti yhtäläisiä arvoja. Sanotaanko näin, että moni on myös varmasti huolissaan
tässä yhteiskunnasta siihen suuntaan, mihin on menossa, ihan yhtä lailla missä minäkin. Kyllä. Että huumeet leviää, rantautuu. Mun nuoruudessa ei ollut yhtä paljon esimerkiksi kokaiinia kuin mitä tänä päivänä. No sehän löytyy vesijohtolaitoksen tuloksista. Sieltähän löytyy mittaustulokset, niin kokaiini ei enää näkynyt pätkääkään. Joo, nyt näkyy selkeästi, että sitä käytetään. Ja... Ennen vanhaa ei ollut. Ei ollut. Toki on ollut huumeita ja näin, mutta se oli ihan eri meininki. Joo, ja minkä niin kuin näkee itsekin, niin siis huumeet alkaa olemaan niin kuin viihdekäyttöä ajatellaan. Kyllä. Eihän viihdekäyttöä ennen ollut oikeastaan. Niin kuin, ei ollutkaan. Että ne, ketkä oli huumepiireissä, niin niillä oli ongelmia. No kyllä. Toki luultavasti niin kuin niilläkin, ketkä nyt viihdekäyttää, niin jossain vaiheessa tulee jotain ongelmia. Niin, ja siitä on tullut niin kuin muoti, trendi nuorien keskuudessa. Ja se on niin kuin väärin. Siinä missä mun niin kuin nuoruus, niin kuin sä sanoit, ne oli ongelmakohtia ja trendi oli urheilu ja menestykkäät nuoret oli just ne urheilevat nuoret, niin nykyäänhän kun katsoo esimerkiksi somea, niin pitkälti ihannoidaan ja se helposti liitetään rap-kulttuuriin, tosin rap ei ole sitä. Et miten mä näen taas sit, mä annan hyvä esimerkki on Tupac, joka on niin kuin rappin esi-isä käytännössä, niin hän joutui aloittaa niillä perusbiiseillä. Naiset, raha, dope. Ja kun hän pääsi sai tietyn näkyvyystason, hän alkoi räppää ja puhumaan, tekee runoja, niin kuin räppihän on käytännössä runoja, yhteiskunnallisista ongelmista, yhteiskunnallisista asioista, neuvoo nuoria parempaan. Mutta monesti se on niinku suunnitelmallista, että mun pitää saavuttaa tietty näkyvyys, tietty taso, jotta mä saan sitten puhuttu niistä tärkeistä asioista. Jos aloittaa vaikka räppäämällä yhteiskunnallisista asioista ja dope on huono, ei kukaan nuori kuuntele sitä. Mm. Et siinäkin on se, mutta sit jengi ei niinku välttämättä tajua sitä, vaan liittää se johonkin kulttuuriin. Toisinpäin, rap-kulttuuri on hieno asia ja mä ihanoin sitä. Et siinä voi olla paljon hyvääkin. Mä oon tainnut enimmäkseen seuraa sun rappiisä ja mä dikkasin sen, missä sä vedät Citykonin haslauksesta, mikä omistaa kauppakeskuksia. Hyvä soundi ja sitten todella hyvä. Joks sä kerkesit Kojamoa kattoo, mä vähän etukäteen itse laitoin. Itse asiassa en. Mä oon ollut vähän duunikiireitä ja näin. Kun kerkeet kurkkaa, niin mä kävin TikTokissa pyytää, että vastaatko videolla, niin katsotaan saadaanko me siitä joku hyvä biisi aikaiseksi. Joo, pitää käydä kattoo. Ja se on kyllä surullista, mihin meidän nuori niin kuin on eksymässä tällä hetkellä. Ja mähän tein just video just siitä että kun puhutaan, että omistamme kadut, niin jengi asuu todennäköisesti vuokralla ja ei ole mitä omistetaan kadut. Omistetaan kadut sitten, kun ne kadut on niin kuin sun nimillä. Tai sä omistat sen rakennuksen ja saat sen vuokranantaja. Silloin sano, mä omistan tämän kadun. Ne kadut omistaa just Kojamo. Se oli se juttu. Okei, kato, niin se tulee tästä siihen, tai siis vuokra-asunnot. Joo. Sitten Kojamon omistaa ulkomaalaiset sijoittajat. Eli ei edes fyrkat ei jää siis Suomeen. Se on tässä. Tämä on mun pointti. Niin. Tämä on mun pointti. Sen takia mä otin vähän kiinni siitä sun räpistä. Ja sama on se Citykon, että kun katsoo, että aika monetkin suur yritykset tällä hetkellä, ne menee ulkomaille. Rahat valuu ulkomaille ja hallituksessa istuu eri maan kansalaisia tai tupla kansalaisia, mutta ei ne ole siellä räppäämässä, tiedätkö, me omistetaan tripla, me omistetaan tää. Niin. Vaikka jos jonkun pitäisi sitä sanoa, niin ne on just ne, jotka omistaa triplaa ja manni ja foorum ja itis ja vaikka ja mitä. Niin, Kojamo on siinä, että se omistaa siis vuokra-asunnot, mitkä pitkälti pyörii siis asumistuilla, minkä jokainen veronmaksaja maksaa. Ja ne rahat menee ulkomaille. Ne menee ulkomaille. Et se, että meillä on tämä hieno paikka, nyt kun ollaan upeassa aulassa, en ole varma omistaako Citykoni tätä, mutta sanotaan, että joku iso sijoitusfirma varmasti omistaa alustan. Mutta tämä pyörii pitkälti yksityisellä rahalla. Mutta se, että sitten tämä sama tehdään julkisella rahalla, eli otetaan ne vuokrarahat sieltä asumistuista ja pumpataan ne ulkomaalaisten sijoittajien taskuihin. Mä annan sulle toinen esimerkki. 2015, kun tapahtui tämä turvapaikanhakija-aalto, ja Suomessahan ei ollut kuin joku 20 vastaanottokeskusta, ja ei ollut yhtään varautunut siihen, joten yksityisyrityksiä syntyi kuin lennosta perustamaan vastaanottokeskuksia. Seuraavaksi meillä oli päälle 200-250 vastaanottokeskuksia, ja nehän kaikki sai avoimet sopparit Migriltä. Kyllä. Ne osti tyhjiä kiinteistöjä, vanhoja kiinteistöjä, rikkahintat erittäin halvalla. Ne fiksattiin täysin valtion piikkiin, ne asutettiin valtion piikkiin.
ja läpilaskutusta. Ja nämä samat suuryritykset perusti sitten taas tytäryhtiöitä, jotka hoitaa siivouksen, jotka hoitaa rakennuksen, jotka hoitaa tulkkauksen, jotka tuo työntekijöitä, sosiaalialan työntekijöitä. Ja se oli yhtä bisnestä vaan valtion piikki. Ja sitten kun tarvetta ei ollut enää vastaanottokeskukselle, niin kiinteistöhän oli valmis hotelliksi. Hmm. Ja moni esimerkiksi Baronan omistamista vastaanottokeskuksista muuttui lennosta Forenomin hotelliksi, jotka oli valtion piikki, niin kuin, mikä se on, valtion piikki korjattuja ja rakennettuja ja perustettuja ja sitten onkin nyt valmis hotelli. Ja monet yksityisyritykset teki nämä suuria konserneja, teki tällaista, nehän teki ihan niin kuin miljoonia. Baronalle vaan terveisiä, mä olen duunissa siellä. Niin me kaikki. Siis mä oon Baronalle, niin kuin vuokratyömme vaan niin kuin. Joo, siellä, niin. Siellä. Ei pahalla, se on fans, mutta tämä niin näin on se meni, business. Eikä se mitään, siis se on business. Laillista rahantekoa. Sitä vähän, eikö se puhu siitä, mikä on sitä haslausta niin kuin just näin. Ison just rahalla. Näin. Et, ja mitä niin kuin, opetelkaa tekemään, käykää kouluja nuoret. Ja monessa noissakin niin kuin näki sit selkeästi hallituksessa istuu myöskin kansanedustajia. Kyllä. Et monien noiden yritysten hallituksessa istui kansanedustajia ja sitten huomasi sen, että puhutaan mediassa jotain ja ollaan jotain ja ollaankin siellä vaan tekemässä rahaa. That's hustla. Kyllä, mutta se on niin, kyllä tosi, niin, osu niin hyvin sun TikTokeista, koska siellä niin, tämä sama konteksti nousee ja esille. Aika monessa alalla varmaan sen näkeekin, että pitää niin kuin tutkia asioita ja näkee sitten rivien välistä ja damn, että nämä vasta tekee niin kuin hyvin. Hyvin, ja lopun lopuksi se menee veronmaksajan piikkiin. Tämä on se ongelma, että kun mitä mä näen itse, että tämä niin liiallinen yksityistäminen, mitä on tapahtunut nyt viime vuosikymmenen aikana, ja meidän sähköverkko myytiin ulkomaille, ja vaikka mitä, joku päivä pohjavesikin myydään ulkomaille. Se on tosi iso riski, ja siinä ainoa hyötyjä on ulkomaiden kansainväliset yritykset loppujen lopuksi. No niin kuin Karuna esimerkissä, niin se on australialaiset eläkkeensaajat. Se on Australian eläkerahasto, mikä Karunassa nostaa rahat suomalaisilta sähkönkäyttäjiltä pois. Et siinä mielessä markka-aika kyllä oli paljon parempi. Ja en mä olisi halunnut itse euroa koskaan tulla. Markka-aika oli, nuoret ei tästä tiedä, mutta markka-aika oli ollut luksusta. Ja kaikki oli niin kuin tämän maan omistamaa. Ja se, tässä on viime vuosina niin paljon yksityistetty ja myyty vain ulkomailla halvalla. Ja jos sä huomaat, muistaakseni Nokiakin. Nokia oli parhaimmillaan, yksi osake oli 65 euroa, yksi osake. Mm. Sitten se laskettiin aina sinne euro 35. Ja kun se oli euro 35, sitähän oli toimitusjohtaja Stephen Elop Windowsin piikkiin. Ja sittenhän se myytiin halvalla Windowsille. Se oli 5-kertainen hinta ja äijä hyppäsi pois. Tällaisia esimerkkejä on paljon, missä niin kuin poliitikot on ajanut jotain asiaa, yksityistetty, myyty ulkomaille paljon ja sitten on vaan hypätty pois ja menty töihin vielä sinne paikan päälle. Paavo Voutilainen, ex-Paavo Voutilainen ollut se entinen sosiaalijohtaja Helsingin kaupungissa, joka ilman kilpailutusta aikoinaan antoi Forenomille nämä kriisiasunnot ja sitten kun siitä tuli häslinki, meni vuosia ja se oli jälleen kerran siellä saman konsernin sisällä duunissa. Meidän entinen tämä, oliko se viestintäliikenneministeri Berner. Berner, joka sitten siirtyy Ruotsin pankkiin vai minne? SEB. Joo, hallitukseen. Katainen, pääministeri Katainen, joka kuitenkin sitten siirtyy sitten EU-hommiin. No se on se, EU-virkahan on aina odottamassa. Kyllä, kyllä. Tämä on se ongelma. Ja sitten kun haslaat tavallaan siellä, jos me tätä termiä nyt käytetään, me ymmärretään, joo, mitä se tarkoittaa, mutta porukka joutuu käydä katsoa sun videoita, niin sitten muutkin ymmärtää, mitä haslaus niin laillisesti tsekkaa tarkoittaa. Niin sehän on nimenomaan tätä. Ja mitä mä oon niinku seurannut politiikkaa, mä oon huomannut, että monesti ne jakaa kansan keskenään. Me kansalaiset riidellään keskenään. Joo. Ja samaan aikaan isoja tekoja tapahtuu taustalla. Joo, ja tämä on se kaikkein, niin kuin, mistä mä oon koko niin kuin mun ajan, kun olen politiikkaa tehnyt, puhunut, että miten me saataisiin niin kuin muodostettua silleen, että me kaikki suomalaiset pystyttäisiin keskenään niin kuin puhumaan asioista asiana, joo, ja kehittämään niin kuin tätä yhteiskuntaa yhdessä eteenpäin. Koska muuten siinä käy niin, että joku ääriryhmä 10% kannatuksella, se on tapahtunut aina, ottaa vallan, antaa kansan tapella ja elää sit sitä omaa ideologista elämäänsä.
Just näin. Ja sitä näkee siis ihan maailmassa monessakin eri maassa. Ihan niin kuin Lähi-idänkin maissa on käynyt, mutta paljon niin kuin radikaalisimmin keinoin. Mm. Et siellä se korruptio on paljon näkyvämpää. Täällä se tapahtuu laillisin keinoin ja aika monesti hissukseen. Että jonkin verran uutisoidaan asioita, mutta siinä. Mutta perusrivikansalainen ei niin kuin tiedä, missä mennään. Joo, ja sitten se päätyy siihen, että pieni vähemmistö hallitsee koko riitelevää kansaa. Kyllä. Hajota ja hallitse politiikkaa. Se on kautta historian. Mutta historia pitää tuntea. Tämän takia mä oon pitänyt kirjapiirejä ja koitan keskustella niin kuin Suomenkin historiasta. Nimenomaan. Mä siis tykkään lukea paljon ja oon lukenut Urho Kaleva Kekkosen Elämän kerran. Oletko lukenut nyt tämän Kansalainen Kekkonen, tämän uuden? En uutta. Nyt on uusi. Okay. Kato, toi siis jenkkikirjailija, vitsi en muista nimeä. Mutta niinku kirjoitettu enemmän niinku jenkkien näkökulmasta. Ja siellä on sitten jokaiseen niinku tapahtumaan niin referoitu aina, niinku, että mitä... Mihin se liittyy? Joo, ja sitten, että mitä niinku jenkeissä lehdissä kirjoitettiin. Että miten se niinku jenkkien perspektiivistä niinku ihmiset näki sen Suomen tilanteen. Se on taas varmasti ihan eri käsitys kuin se, että miten niin kuin Suomessa se tilanne näkyy. Pitää tutustua, hyvä vinkki. Mutta se mun pointti on siinä, että kun lukee historiaa ja lukee eri kirjoja, niin ymmärtää tämän kokonaiskuvion, koska meidän aikaisemmatkin johtajat ovat tästä varoittaneet. Kyllä. Ja tästä puhuneet. Tiedätkö? Ja se, että miten 1-2 pääs kansainväliset firmat rantautumaan ja oikeastaan, mä käytän termiä ryöstämään maan varannot. Mm. Koska nehän kaikki nyt valuu ulkomaille ja sitten jos tulee jotain loppulasku, niin se jätetään meidän veronmaksajien piikkiin. Ja mä oon kova veronmaksaja itse. Kyllä. No, ja kaikki me koemme niin. Suomessa verot on suht kohtuulliset, että jos vaikka Japaniin vertaa, niin Japanissa maksetaan vielä enemmän. Ja meillä se perustuu sentään johonkin. Mm. Tiedätkö, se niin kuin, että meillä on yhteiskuntarakenne, meillä on palvelua, ja jos sairastut, se 16 euroa päivä poliklinikkamaksu, se ei ole mitään. Jos Jenkeissä sulle ei ole sitä insurance, sairausvakuutusta, sä maksat tuhansia euroa. Tiedätkö, se on satoja dollareita ja ihan missä vaan Lähi-idänkin maassa helposti sä joudut maksaa. Dubai on hyvä esimerkki, sä saat maksaa monta sataa dollaria vain ajasta tapaa lääkäri. Tai sitten sua ei leikata, että sehän kauheimmillaan, mikä pitää ymmärtää, että itselläkin polvet operoitu ja on kiitollinen siitä. Totta kai. Ja siis tämmöisiä urheiluvammoja ilman vakuutuksia, niin eihän niitä hoidettaisi niin kuin muualla. Että jos vakuutuksellahan ne nytkin meni, mutta julkisella olisi tehty niin kuin samat joka tapauksessa. Sitä just, että kyllä ne niin kuin verot hyvä käyttö menee. Totta kai voi olla korkeita aika ajoin, mutta that's life. Parempi se on kuin jossain muualla. Tiedätkö? Että jossain muualla. Mä aina sanon esimerkiksi monelle arabiakieliselle, että hei, meillä päin sitten se ei ole niin kuin verottaja, se voi olla joku mafia, joka tulee sun kotiovelle ja sanoo maksaneen verot. Tai ei tarvi kauas mennä, kyllä siitä näkee Euroopassakin tällaista meininkiä. Ja siinä missä esimerkiksi Maltassa ei välttämättä makseta niin paljon veroa, mutta sitten siellä on, että sun on pakko lahjoittaa tietty summa vuodessa. Okei. Okay. Niillä on tollasiakin kuvioita. No, mutta se on Suomessa hieno asia myös, että se mafia ei tule ovelle. Et jos vähän typätään tähän jengit asiaan, niin siitä Immun kanssa niin kuin pari sanaa vaihdettiinkin. Ja Immu oli kovasti samaa mieltä, että kun pysyy erossa rikoksista, niin Suomi on siinä mielessä hienoa, että aika huono tuuri saa olla, että törmäisit mihinkään tämmöiseen rikolliseen toimintaan. Kyllä. Tai että yrittäjälle tultaisiin myymään sitä klassista pohjalaista palovakuutusta. Anteeksi, just näin, tai suojeluraha. Joo. Mä muistan Immu itse asiassa oviajolta, kun se oli aina ovella ja mä menin aina jono ohi hänen kanssaan. Ja herrasmiehenä. Ja. Tuttu äijä kyllä, ja. Back in the days silloin aikoina. No. Tälleen tää kato, piirit pyörii näköjään ja Suomi joku on pieni maa. Aina. Suomi on pieni maa. Mutta vähän sanoitkin siitä kokaiinista ja sitten kun puhutaan niinku haslaamisessa, että nythän on ollut tuomioitakin ihmisille, mitkä on miljoonilla välittänyt huumeita, niin onhan tämä niinku tavallaan luo esikuvaa. Ymmärrän kyllä, niinku itsekin bisnekset kiinnostaa ja jos joku on tehnyt, niinku sanotaan tuomioissa, tienannut parissa vuodessa 10 miljoonaa tai miljoonia euroja joka tapauksessa rahaa, niin kyllähän se kiinnostaa ja sitten se saa siitä tuomioksi 8 vuotta, mistä istuu 4 vuotta. Onko toi oikein sun mielestä? No siis mä annan vertauskuvana. Ja totta kai mä vastustan kuolemantuomioita, mutta aika monessa arabimassa, mä tuun itse arabimassa juuriltani, se on kuolemantuomio automaattisesti.
Tiedätkö? Ja jos ei ole kuolemantuomio, se on elinikäinen. Ja siellä päin elinikäinen on elinikäinen. Mm. Ja mä annan sulle ihan esimerkkitapaus. Emiraateissa Dubaissa oli brittikansan edustajan poika siellä asumassa ja teki töitä. Ja hän kasvatti kannabispuun omaan käyttöönsä kotona. Ikävöi äijä, jos briteistä aina tottunut poltella. Ja siellä Dubaissa se on nolla toleranssi päihteellä. Ja sitä se tuomittiin kuolemaan, kun löydettiin se yksi kasvi. Ja kun suurlähetystö, Britannian Englannin suurlähetystö puuttui siihen asiaan, että tämä on niinku erään kansan edustajan poika kyseessä, niin ne armahti hänet ja antoi elinikäisen. Okay. Se on ihan vertauksena. Siellä elinikäinen on elinikäinen. Et sit taas, totta kai ne sitten niinku helposti, ei helposti, mutta kun on näitä poliittisia vaikutuksia ja yhteistyötä, niin sitten 20 vuoden päästä ne armahtaakin ja päästään. Mutta vähintäänkin 25 vuotta. Mutta se on semmoinen tuomio, että sä tiedät, että se ei lasketa, että kiinni jääminen ikään kuin on vaihtoehto. Toi on niin kuin toi päihteiden rangaistavuus, se on totta kai kaksipiippunen asia. Et kun katsoo esimerkiksi näitä Yhdysvaltojen niin kuin niitä osavaltioita, joissa on nyt kannabis laillistettu, siellä on väkivaltatilastot selkeästi laskeneet. Ja murhatilastot monissa alueissa myöskin laskeneet. Mutta sitten taas kyllä toi niin kuin kovien huumeiden kohdalla on tosi tehokas käytäntö kiristää. Vähän sama kuin raiskaus seksuaalirikoksissa. Ne tuomiot on ihan vitsi. Mä en voi ymmärtää, että puhuttiin just vähän naisista ja naisten kunnioittamisesta. Niin ne on tuomiot ihan läppä. Toki niissä voi, ne on niinku aina yksilöllisiä tapauksia ja niissä voi olla, mitenkä sanoa, että onko sit loppujen lopuksi välttämättä oikeasti. Tiedän sellaisen tapauksen esimerkiksi, että missä ei ollut tapahtunut raiskausta, vaan oli ihan omatahtoisesti vietetty hauskaa ilta, mutta sitten oli aamulla tullut riita ja toinen osapuoli oli lyönyt sitä toista osapuolta litsarin ja hän oli mennyt suoraan asemalle ja tehnyt rikosilmoituksen. Mutta nämä on niinku harvinaisia ja yksittäistapauksia totta kai, mutta kokonaisuudessa se on niin, mitenkä sanoa. Mutta jos kiistattomasta tapauksesta, niin sä voit selvitä ehdollisella. Totta kai, ei totta mitään, mitään järkeä. Ei, ne on ihan läppää ja kyllä ne pitäisi koventaa. Ja mä oon tästäkin puhunut nuorille, että älkää edes menkö siihen alun perinkään, jos te ette tunne sitä ihmistä. Tämä on aina se riski, koska sä voit tehdä virhe, hän voi tehdä virhe niin edespäin. Mutta missään nimessä raiskaus, hell no. Kyllä ne niinku pitäisi saada paljon kovemmat tuomiot, jotta olisi niin kuin esimerkkinä ja opettavana esimerkkinä. Joo, ja se ei ole mikään leikki. Tämä on sitä myös yksi osa, niin lainsäädäntö on sitä, mikä ohjaa siihen kunnioitukseen. Kyllä, ja taas kasvattaa niin kuin sitä omalta osaltaan. Ja kaikki naiset kuitenkin on meidän siskoja tässä maailmassa. Tämä, niin kuin mitä ihmisten on ymmärrettävä, että me kaikki ollaan tässä maailmassa ihmisiä, selviytyä. Me kaikki yritetään selviytyä tässä samassa pyörteessä. Ja se, että me tehdään pahaa toisillemme, oli se mikä tahansa rikos, niin me tapetaan vaan toisemme. Tiedätkö, mitä mä meinan? Mä en yhtään siis vähättele, ja se on täysin väärin. Ja mun mielestä jokainen raiskari pitäisi laittaa, niin kuin, ja etenkin jos se on niin kuin jostain muualta tullut tänne näin, koneeseen saman tien tuomioon. Kova tuomio saman tien koneeseen, tiedätkö? No karkotuksista sulla oli yhdessä TikTokissa vähän puhettakin. Se karkotus niin kuin rangaistuksena, niin no. Joo. No siis se on, tiedätkö, nyt kun mä oon itse 30 ja sit muistan nuorena paljon niin kuin monet, jotka on joskus nuorena tuntenut, niin on sittemmin karkotettu. Ja ne on just ollut sellaisia, jotka on kasvanut täällä näin, mutta ei ole päässyt koskaan siitä kierteestä, päihdekierteestä ulos. Joo. Ja niillä on niin kuin toistuvuutta tapahtunut, niin nyt ne on niin kuin laitettu, passitettu sellaisiin maihin, missä ne on tyyli ollut viimeksi vauvana. Ja mun mielestä se on väärin, koska siinä on, niin kuin, puhutaan kuitenkin yhteiskunnallisesta ongelmasta siinä mielessä, että ne ongelmat on täällä opittu ja se huoltaminen pitäisi tapahtua täällä näin. Se hoitaminen ja auttaminen ja muutos pitäisi tapahtua täällä näin. Toki on sellaisia parantumattomia ja kun puhutaan kovista rikoksista, vakavista rikoksista, se on täysin perusteellista. Mutta kun tällä hetkelläkin ulkomaalaislain mukaan riittää esimerkiksi, että 1 vuoden tuomio. Okei.
että pääsee. Eli ensikertalaisella se on harvinaista, että ensikertalaista laitetaan tuolleen. Mutta se, että se niinku perustelu siihen, että jos ei ole Suomen kansalainen, vaan vaikka pysyvä oleskelulupa asunut täällä koko ikänsä, niin tällä hetkellä ulkomaalaislain mukaan noin yhden vuoden ehdollinen tuomio riittää siihen. Käytännön tasolla kyllä ne niinku vasta 2-3 uusimiskerran jälkeen niinku tapahtuu. Mutta mä näen sen, että et kyllä ne mieluummin niinku täällä pitäisi yrittää huoltaa, kun lähettää sinne, koska sitten taas monet on, niinku, osa on tehnyt itsemurha, osa on ollut sen niinku karkotusajan. Ja muista, että jos on lapsia Suomessa, niin se karkotus on 5 vuotta. Joo. Eli silloin tullaan takaisin. On niitä tapauksia, jotka on tullut takaisin. Osa on ollut erittäin katkeri, osa on taas tullut niinku ihan puhtaasti ja oppinut virheensä. Mutta se on niinku kaksipiippunen juttu jälleen kerran. Ei puhuta sellaisista, jotka on aikuisiässä tullut tänne. Ne puhutaan lapsista, jotka on täällä kasvanut oikeastaan niiden identiteettiä, kulttuuria, yhteiskuntaa ja kieli, mitä ne osaa. Vahvempi äidinkieli on aina se suomen kieli. Mä otan vähän tuosta kiinni, toi katkeruus, että sehän on niinku rangaistuksessa, että minkään rangaistuksen ei pitäisi sitä katkeruutta kasvattaa. Kyllä. Koska se on taas se, että se on yksi, mikä luo sitä vastakkainasettelua meidän yhteiskuntaa. Joo. Et tuomion pitää olla aina oikeudenmukainen. Ja sitten niin kun joko hoitava tai sitten tavallaan niin kun mennään suoraan asiaan niin kun pysyvä karkotus. Kyllä. Et sit se on, jos sulla on mätäpaise, niin sitten se mätäpaise otetaan pois. Näin se menee. Jos siihen on perusteet. Näin se menee. Ja siis kyllä se on vaan surullista, kun seuraa noita tapahtumia ja sitten erikin, kun sanotaankin, että monessa maissa ei ole vaikka amfetamiinia. Ja sitten taas on niinku karkotettu just päihderikos, toistuvien päihderikosten omakäyttö, päihdekäyttörikosten vuoksi, tiedätkö, ja amfetamiinikäytön vuoksi. No missä se amfetamiini on opittu? No niin. Tiedätkö? Mä en sano, että minkään tavalla pitää niinku olla, ei ole ottaa vastuuta siitä rikoksen teosta. Mutta samaan aikaan, jos sä oot lusinut sun tuomioon, niin sä oot jo maksanut velan. Kyllä. Pitäisi olla se tilaisuus kuitenkin parantaa itteensä, antaa se tilaisuus. Jos sen antaa monta kertaa, eikä se on eri asia totta kai. Mutta nämä on aina yksilöllisiä tapahtumia, yksilöllisiä keissejä, riippuu aina keissistä. Kun puhutaan vakavimmista rikoksista, niin kyllä siinä pitää tarkastella sit ihan eri näkökulmalla kuin esimerkiksi päihdekierteessä olevat. Niin kuin se sun haastattelema tyyppi siellä Kontulassa, niin se on enemmänkin nimellä Ville. Käyttäjän nimellä Ville, niin hänen tarvii apua. Kyllä. Tiedätkö, mitä mä meinaan? Hänhän avoimesti tarvii, moni muukin tarvii apua, mutta ei välttämättä kykene siihen itse ja jää siihen päihdekäyttökierteeseen. Niin kaikki tarvii sen jonkun, kenen kanssa, niin kun, mistä saada sen, miten mä sanoisin, ei taputusta selkään, vaan kevyen potkun persuksille ja kyllä, niin eteenpäin. Kyllä. Ja sen tavalla, että löytyy myös se oma itseluottamus, se respekti itseä kohtaan. Ja kyllä mä sanoisin vielä tämän lisäksi, että kyllä vankiloita pitäisi kehittää enemmän hoitomuotoisimmaksi. Et siinä, missä se VHL on lyhenne vankien hoitolaitoksesta, se on pikemminkin rikollisuuden oppilaitos. Sitä vähän niin kuin Immun kanssa juteltiin ja keskusteltiin, ja mun käsittääkseni Suomen vankiloista aika iso vangeista on päihdeongelmaisia. Kyllä, kyllä. Ja sitten se ongelma on myös siinä, että moni nuorena, kun menee eka tuomio, niin se on jonkun tietyn rikoksen tehnyt, kun hän tulee ulos, se tietää kaikesta, kaiken alamaailmasta ja eri rikoksista ja tietää, mitä tekee mitä. Et se ympäristö ei ole niin hoitava. Kyllä. Kun voisi ollakin. Et onhan niitä sit esimerkkejä muistakin maista, missä taas ollaan hoitavia. Ja eikö se ollut nyt Japanissa, kun oli silleen, että niillä ei taida nyt kauhean monta vankilaa enää ollakaan siellä. Saati poliisejakaan. Nyt se hoidetaan. Koska se hoidetaan. Et se meneekin enemmän sit taas hoitopuolelle. Kyllä. Ja mitenkä sano, liian helposti kanssa annetaan lääkkeitä. Tiedätkö, sielläkin vankilassa, jos sä sanot, että mä en saa unta, ne on heti tyrkittämässä sulle tenoksia, unilääkkeitä ja näin. Vaikka sellaisille, jotka ei ole koskaan käyttänyt mitään päihteitä. Ei saakeli. Tiedätkö? Ja sitten kun se tottuu siihen 1,5 vuotta, 1 vuoden, 2 vuotta, se tulee ulos, silloin on tietty riippuvaisuus. Luo vähän uusia riippuvuuksia. Just näin. Ja siksi mä oon monesti niin kuin joillekin nuori. Toki on mielenterveys sairauksia, mihin on tarvi olla sitä lääkehoitoja, kiistaton fakta, psykoosia ja niin edespäin, niitä riittää. Mutta sitten taas se, että jos ei saa unta ja heti olla tyrkyttämässä, no ota tenoksi, ota xanori,
Se on väärä ratkaisu. Siksi mä tiedän, että jos mä tiedän, että joku on menossa nuori, kuulen hänestä, että hän on menossa suorittaa tuomaan, mä sanon, että hei, ekat 2-3 viikkoa sä et tuu helpolla saamaan unta. Sun on kestettävä se. Mm. Mutta sitten se helpottuu. Jos ei millään kestä, pyydä vaikka joku allergialääke, Zyrtec tai muu, josta tulee väsyttävä, väsyttävä niinku tekijä. Et se väsyttää, helpottaa saamaan unta, mutta kuitenkaan se ei ole kolmiolääke. Mm. Koska kaikkihan stressaa siinä alussa. Siinä se, ei se mikään niinku helppo prosessi ole. Mutta se, että heti niinku lääkkeet, ja sitten on nähnyt sellaisia tyyppejä, jotka kun ne on tullut niinku vankilastulossa, ne on ollut enemmän sekaisin kuin ne meni sisään. Tiedätkö? Ihan oikeasti, ne on ollut niinku ihan päästä siellä ja sitten ne on jäänyt siihen niinku päihdekierteeseen, et kun ne on vaan tottunut niin pitkä aika siihen. Itselle niin etäisiä asioita, kun totta kai kaikille meillä on välillä univaikeuksia, niin itsellä on sitten se, että mä vedän ehkä parin tunnin lenki, ja sitten mä luen tunnin kirjaa, niin johon alkaa uni tulemaan. No siis mulla... Helppo sanoa, mutta... Mulla on nyt toi röökin vähentämis-lopettamisvaihe, niin ei ole kyllä niinku ollut helppo öisin välttämättä, mutta niin kuin sanoit, sit mä lähden kävelemään yöllä johonkin, että en mä jää siihen hermoilemaan näin. Toki vankilassa on eri asia, mutta se on sun kärsittävä ja kannettava vastuu siitä ja turhaan niin syyttää muita siitä, jos sä tyrit. Mitä enemmän sä kannat siitä vastuuta, sitä vahvemmaksi se muuttaa sua ittees. Kyllä. Ja se ensimmäinen askel aina muutokseen on tunnustaa itselleen omat erheensä ja virheensä. Ja sitten siitä pääsee seuraava steppi, eli alkaa huoltaa niitä, alkaa hoitaa niitä niin kuin omia virheitä, omia heikkouksia. Ja sanotaanko näin, että se, joka menee vankilaan ja tulee ulos ilman mitään lääkeitä, se on paljon vahvempi kuin yksikään, joka ei ole välttämättä edes kokenut tuollaista, koska se on yksi helvetti, tiedäksä, se vankilamaailma. Että ei se mikään helppo koskaan ole. Kyllä. Mun mielestä toi tiivistää aika hyvin tämän meidän keskustelua, että katsotaan sitten peiliin ensin, korjataan niitä omia virheitä. Kyllä. Ja lähdetään vasta sitten saivartelemaan meidän muiden virheistä. Kyllä. Ja tämä niin kuin puhutaan nyt kaikista kansalaisista, kaikista tämän maan asukkaista. Tiedätkö? Ja sama juttu, mä teen töitä lastenkodessa paljon ja mä sanon tämän ääneen paljon, että meillä on se ongelmana, että esimerkiksi nuori tulee sinne vaikka marihuonan takia. Ja sitten se on siellä Subutex-käyttäjien keskuudessa ja amfetamiinikäyttäjien keskuudessa. Ja monesti se on vaan, että hän menee ja ensimmäisellä lomillaan sitten taas menee testaa näitä uusia huumeita, jotta se pääsee siihen porukkaan. Kaverit vie. Että se pääsee siihen, kun se takas tulee lomilta ja jää kiinni ja saa sen ehon tai saa sen YPR, eli yhteydenpitorajoituksen liikkumavapauden rajoitus. Ne on tällaisia niin kuin tiettyjä pätkiä, mitä siihen tulee. Niin sitten se onkin pääsee siihen muiden porukkaan siellä lasten kodissa. Eli jälleen kerran tullaan siihen, että onko tämä enemmän haitallista vai hyödyllistä sille nuorelle. Ja sitten on sellaisia tapauksia ennen vanhaa. Mä muistan meidän nuoruudesta taas, jos sä menit sossulle ja sanoit, että polttaa pilveä, se ei ollut vielä tarpeeksi kova huume, että sä pääset sinne hoidettavaksi. Että sekin on niinku älytöntä. Kyllä on, meillä on paljon aloja, missä pitää tapahtua kehitystä. Osa on tosi kankeita vanhanaikaisia ja mennään edelleenkin vanhan ajan byrokratialla. Muun muassa lastenkodissakin, niin ennen kaupungin, kun puhutaan kaupunkien, niin vanhaa ajan byrokratiaa, paperit ja näin, että edelleenkin eletään sitä samaa kuin ysäri-kasari, monessakin kohtaa ysäri-kasari-meininki. Ja nythän toinen asia on se, että sinnekin on rantautunut nämä yksityisyritykset, Terveystaro, Barona, Mehiläinen, kaikki on viimeisen 2 vuoden aikana avannut 10 lastenkoteja. Se on 1 miljardi bisnes, tiedätkö? No, pitäisikö ne olla sitten kaikki julkisia? Se on toinen niin. Ihan mielenkiintoinen keskustelu. Et vankiloista mun on helppo sanoa, että vankiloiden pitää olla julkisia. No siinä on puolensa. Yksityisyrityksillä on aina se riski, että se on niinku rahasta ja joka asiassa säästetään. Tehdään sitä rahaa. Ja sitten taas, että jos ne julkiset olisi tasoltaan, sitä, mitä niiden pitäisi olla, niin en ottaisikaan. Mä sanoisin sulle, joo, kyllä niiden pitäisi olla kaikki julkisia. Mut kun ne tarvii, mitenkä sanoo, julkiset lastenkodit tarvii update, tiedätkö, päivityksen. Kyllä, 2000-luvulla. joo, nimenomaan, 2000-luvulla. Siinä on monessa kohtaa ja sitten siellä näki tärkeää työtä siellä tehdään. Ja se, niin kuin, se syy, minkä takia
siellä tehdään töitä. Se on tärkeä ja arvostettava asia. Ne palkathan ei ole mitään huikeita siellä. Ja se on ihan niin kuin sellainen ala, että sun pitää haluta tehdä sitä oikeasti sydämellä. Mutta en tiedä. Yksityiset kyllä maksaa paremmin. Se on fakta asia. Ne maksaa paremmin kuin kuntapuolella. No, tämä on aina se keskustelu sitten. Ehkä onko se sitten leipä pidempi kuitenkin kuntapuolella ja vakaampi. Se on sitten toinen asia. Mä sanoisin taas jälleen kerran tullaan siihen, että onko meillä yhteiskunnallinen ongelma siinä, että sijoitetaanko meidän valtiorahat oikeisiin asioihin. Kyllä. Meneekö ne tällä hetkellä oikeisiin asioihin? Kuinka paljon sinne menee sen vaikka sen alan sosiaali- ja terveysalan niin kuin kehittämiseen, valtion julkisen puolen kehittämiseen? Kuinka paljon sinne menee rahaa? Ja kuinka paljon menee muualle rahaa? Ja kuinka paljon meillä jälleen kerran valuu rahaa ulkomaille? Tiedätkö, se on se... Niin kuin... Juuri näin, että meidän pitäisi sijoittaa Suomeen, on se sitten suomalainen Kyllä. nuori. Tai maahanmuuttajataustainen niin. tai minkä tahansa, koska me ollaan tässä samassa veneessä. Suomessa ja asuviin. Just näin. Vielä niin kuin laajennetaan näin. Just näin. Tämä on kyllä. Sitten taas, mä annan sulle toinen helppo, hyvä esimerkki. Meillä on paljon ihmisiä, joilla on hyviä aloja ja halu tehdä rehellistä töitä, mutta ei ole syystä tai toisesta saanut oleskelulupaa. Osa on niin kuin tullut 2015 tai ei ole myönnetty työoleskelulupaa. Ja sitten sille samalle alalle kuitenkin haetaan ulkomailta työntekijöitä, tiedätkö? Vaikka siinä olisi jo ammattilaisia tässä maassa. Mutta... Toi on ihan hulluutta se, niin kuin se byrokratia, että jos joku töitä haluaa tehdä, niin ei pitäisi olla mitään ongelmaa. Työlupaa kouraa tai siis oleskelulupaa, eikö se näin ole? Juurikin näin. Jos sä oot saanut, siis mä tiedän tapauksia, jotka on saanut vakkari, työsoppari, mutta koska niillä ei ollut ole, se vakkari on viety pois. Ymmärrätkö se niin kuin, että sulle ei ole lupaa? Siis, niin kuin, se on ihan se on väärin. Mä annan sulle toinen esimerkki. Mulla oli eräs asiakas. Mähän olen tehnyt vastaanottokeskuksissa töitä paljon ennen niin kuin näitä lastenkotialaa. Ja sieltähän oikeasti alkoi mun sote-alan ura. Niin kuin vastaanottokeskuksissa silloin 2015 ja sitten siitä eteenpäin niin kuin lastenkoteihin. Ja kouluttauduin totta kai samaan aikaan sitten niin kuin alalle, että kiinnostuin heti. Niin mulla oli yksi eräs asiakas. Se oli alun perin aloittanut siivousyrityksessä. Se oli saanut työoleskeluluvan siihen siivousyritykseen. Tämä kundi sitten sai R-kioskista duunia. Oppi helvetin hyvin suomeen. Sai vakkarisopparin R-kioskista. Siltä vedettiin se oleskeluluva pois. Miten sä meet vaihtaa ennen kuin sä ilmoitat? Sun pitää eka ilmoittaa, että sä vaihat. Ja työkkäri pitää antaa siihen lupa. Ja siinä prosessissa, byrokratiassa voi kestää jopa 6 kuukautta, 9 kuukautta ennen kuin tulee se lupa siihen. Siellä on paljon vaihdella. Ne veti siltä sen pois. Sä et saa jatkaa siinä duunissa. Ajattelen niin kuin se, en ymmärrä miten toimii, mutta katsotaan. Koitetaan tuoda asioita 2000-luvulle. Juurikin näin. Ja monet siis, kun taas, mitenkäs sanoo, väärin tekijä, sulla on vaikka 1% huono käytöksesi, niin nehän maalaa sen koko setin. Ja uutiset uutisoi siitä koko setistä näin. Mutta sitten nämä kaikki ahkerat tyypit, ei niistä puhuta. Mitä mä näin paljon esimerkiksi silloin vastaanottokeskus työssäni, niin oli se, että monet nuoret miehet oli valmiit tekemään ihan mitä vaan töitä. Yksi, jos ne ei saanut töitä, 2, paperiasiat kestää. Niin kuin helvetin kauan paperiasiat kestää, 3, ei anneta töitä alle TESin palkan, joten ne ei saa sitä työpaikkaa. Sitten kun sä vertaat esimerkiksi Saksaa. Saksa oli tosi fiksu, se antoi kaikille töitä 2 euroa alle TESin. Ei puhuta niin kuin harmaa taloudesta tai muusta, vaan että turvapaikanhakijat sai tämän samalle alalle, pääsi heti töihin, koska ne tarvii tälle alalle, 2 euroa alle TESin. Kaikki suostuu siihen, minkä takia. Parempi se on, kun sä istut aamusta iltaan yli vuoden odottamassa jotain tapaamista tai kuulustelua siinä samassa bokissa. Siis se on hyvä, että totta kai maahanmuuttaja tai se saa töitä, mutta sitten haaste on siinä, että kilpaileeko se sitten muita työntekijöitä vastaan ja polkee sit sitä palkkatasoa alas. Mutta kun meillä on aloja, missä tarvitaan. Mutta sitten kun tarvitaan, niin sitten ei kysymystä. Mitä mä meinaan? Kyllä nämäkin niin kuin monet... Sadat eli tuhannet nuoret niin kuin miehet on valmiita ja erittäin hyviä rakennusalalla, mutta silti sitä haetaan ulkomailta. No toisaalta monella, kun on oikeasti sit osaamista rakennusalalla. Löytyy niitäkin. Niin. Ja eihän se sanoa näin. Anteeksi, kuuntelin teitä vaan opettajille. Hyvä, kun sä puhut suomea. Mä oon itse ollut maahanmuuttajanuorten
opettajana. Joo. Eli opettelin heti Afganistanista tuli. Joo. Ja meillä on mun oikein rakkaita poikia, ihania kaikki menestyneet, koska ne opetteli heti suomea. Kyllä. Ja sä osaat hyvää suomea kuuntelua. Mä oon syntynyt täällä. Onko? No niin. Sulla on vielä se aksentti vähän, mutta kyllä sä opit tämän aksentin. Joo. Siis en mä välttämättä halua sitä aksenttia oppia. Se riittää se mun kirjallinen osaaminen, niin, minkä niin, mä osaan. No, mutta sillä että jos te nyt säkin liikun... Jos sä mietit aksentteja, niin joka kunnallahan on oma aksentti. On, mulla on Tampereen kuulette, kun Tampereelle lähdössä on lähdössä opettajilla täällä koulutuksessa. Niin entinen helsinkiläinen, en osaa yhtään Helsingin murretta enää. Joo. Syntynyt täällä, asunut täällä ja nyt muuttanut Tampereelle muutaman vuoden. Tullut Tampereen muureen. Ja sulla taas sitten helsinkiläisten nuorten muuren varmaan. Kiitos. Sanotteko te stadi? Joo. Kato, kun mä menin sanon stadi, niin mua naurettiin. Entäs Hesa, onko se juntti? No. On. No, Hesa on sanotaan maalaisten kanssa. Joo, kyllä mä aina sanon stadi. Mutta ette sanokin Hesa. Harve. Niin, se onko se niin tamperelaisten tapa sanoa? Varmaan. Niin, mutta hyvä. Mutta semmoinen, kun te olette nuoret meitä maahanmuuttajia, koska mä pidän samanlaisia, ihmiset on aina samanlaisia, mistä ne on tullut. Koska jos mä muuttaisin Turkkiin, kun mä oon turkkisia kavereita, niin kyllä mä luulen, että tykkäis musta. Totta kai. Ja käyn paljon siellä. Niin samalla kun mulla on tullut meidän naapuri joka puolella turkkilaisia, niin videokuvaksi. Joo. No, sä tulit meidän haastatteluun puhumaan. Oliko suoraan? Tää menee suoraan koko ajan. Mun kanavalle. No sano, että me tykätään, vanhat opettajarouvat tykkää maahanmuuttaja-ihmisistä kaikista. No niin, sinne meni. Ja teillä oli ihana haastattelu. Mä kuuntelin, kuinka hienosti sä juttelit. Kiitos. Ja te puhutte vakavista aiheista. Mä odotan junaa. Joo. Niin on aivan ihanaa, että te puhutte sitä, mitä että nuoret on väsyneet ja tarvitaan kuunilääkkeitä ja näitä. Anteeksi, mä kuuntelin, mutta ei, mä olin mitään. Iloinen, kun sä puhuit niin hyvin. Kiitos, niin, mä kiitän. Niin kaikille mun niille rakkaille nuorille, että teille, jotka täällä Suomessa, niin opetelkaa suomeen. Se on tosi tärkeä. Se on nopein tapa päästä sinne työmaalle. Ja me halutaan tutustua sen verran, että kaikki, kun mulla on itsellä, mulla on 4 lasta, niin me halutaan kaikki olla niiden nuorten ystäviä. Mutta jos puhuu sitä omaa kieltä, me ei päästä siihen muurille. Eilen mä puhuin vielä perheelle. Kysyin kakkosen ratikasta, vaikka on entinen helsinkiläinen, niin olisi ollut kiva, että se äiti olisi puhunut mun kanssa, se lapsi olisi puhunut. Vaikuttakaa siihen, yritäkää siihen vaikuttaa, koska silloin te olette, kun te olette Suomen kansalaiset, olette kotimaassa sitten. Joo, mutta siis mun täytyy tuohon vielä lisää sulle toki, että sitten kun mä istun mun kaverin kanssa, niin. Ja molemmat ollaan syntynyt täällä. Mitä te puhutte sitten? Me puhutaan keskenään arvoa. Ja niin, niin. No, kyllä mekin varmaan puhuttaisiin suomea ja sitten me lähdettäisiin Turkkiin muutettaisiin tai Australiaan, puhuttaisiin englantia. Juurikin näin. Ihan oikein, saa puhuakin. Mutta siis mä ymmärrän tonkin kannan ja mä itse olen aina sanonut, että lapsia ei missään nimessä saa käyttää tulkkeena. Sitä ja näkee ikään. Eikä mua haitannut, kun mä olin täällä eilenkin, menin tässä junalla edestakaisin, niin näin nuoren pojan rukoilevan tuossa menevän, varmaan Mekkaan päin. Niin rukoilemaan. Ei se haitanut mua. Ei mua haittaa mitään, vaan surullisinta se, että mä haluaisin kuulla kaikkien nuorten tarinat, kun mä oon opettaja. Joo, ja kaikkien äiteenkin. Tarina. Kun ollaan tuolta nykyään pirkanmaalaiset puhuu paljon, niin mä oon oppinut siellä suullaaksi. Just näistä asioista me puhutaan. Siis me ollaan molemmat yritetään vaikuttaa saman asian puolesta eri pelikentillä. Samalla pelikentällä. Oliko teillä erilaisia näkemyksiä, kun aloititte tämän? Tähän asti ei nyt kauheasti ole. Te olette ystäviä. Me ollaan tässä tutustumassa. Me ollaan TikTokissa tutustuttu. Ja mä oon itse Helsingin perussuomalaisista Markku Mutanen. Ja no niin, käytykö olla. Poliisin neuvottelukunnan jäsenenä. Oletko Twitterissä täytyy laittaa? TikTokin ja Instagrami taas mulla. Ja mä oon taas niinku toiselta puolelta, mutta yhdessä me kyllä huolissaan tästä maasta ollaan. Kyllä. Nyt on nuorten asemaan huono. Just tämä. Se vaikuttaa, että jos te nyt toisiaan tuette, että teille tulee molemmille. Tietysti mekin voitaisiin opetella arabiaa, mutta ei me opita. Se ei ole valtakieli.
että jotenkin se olisi tärkeää. Valtakieli ja valtakieli, arabia niin. Puhuvia on aika paljon, on, varsinkin on. Suomeen verrattuna. Niin. Mutta silti, missä ollaan, niin se on parempi niin kuin lähteä, että saadaan työpaikka. Ja sanotaanko näin, että olen oppinut sen, että vaikka mä olen täällä syntynyt niin. ja kasvanut ja koulun ikäinen ja korkeasti niin. Koulutettu, niin mä ymmärsin sen yhden asian, että sitten mä menestyn paremmin, etenkin jossain työhaastatteluissa tai tärkeissä palavereissa, markkinoinnissa, mitä rauhallisemmin ja suomalaisittain mä puhun. Kyllä. Sitten kun mä puhun sillä mun omalla äänekkäällä ja siinä on vähän aksenttia, niin kuin niin. Sanoit, niin se ei tee niin. Sitä loppuvaikutusta. Niin, muuten kun alat puhumaan rauhallisesti, niin sulla on se tavallisen helsinkiläisen nuoren ääni, laitan silmät kiinni, en tiedä mistä vastaan. Kyllä, kyllä. Mä siis teen itse kriisityötä ja lastenkodista. Okei, hyvä. Sydämen mutta asialla hei, nuoret tuli iloinen mieli, kun meilläkin on nuoria, niin te puhutte niin hienoja juttuja, että tsemppiä, anteeksi, vanhalla. Kiitos paljon. Kiitos, opettaja aina tervetuloa. Sosiaalisesti vaikutetaan, niin totta kai no, meidän kanssa saa puhua. Ja hei, muista, että meitäkin on joku opettaja joskus opettanut tähän maailmaan. Niinpä, niinpä. Mutta oikeasti opettajat ovat lasten, kaikkien lasten puolella, ainakin vaan. Mähän jonkun verran tiedän, mä oon keikkaopena no niin. Innettävästi tekemässä ala-asteella hommia. Markku Mutanen. Joo. Twitterissä nähdään. Sieltä löytyy. Yes. Mutanen tagillä löytyy. Joo, mä no niin. Joo. Mutta anteeksi, mä tulin teidän podcastille. Ei mitään, ei mitään. Toi, hyviä juttuja. Hyviä juttuja. Mun mielestä tää tiivisti aika hyvin tän meidän keskustelun. Muistakaa, mä sanon kaikille, älkää tuomitko koskaan ryhmittymiä kokonaisuudessaan. Jokaisessa ryhmittymissä löytyy hyväntahtoisia ihmisiä, jotka ajattelee sydämellä, ajattelee nuorten ja tämän maan puolesta. Oli se minkä näköinen, oli se minkä puolueen edustaja. Tässäkin nyt juuri kun munkin ennakkoluulo ja tämä tapaaminen selkeästi. Mä vois tiivistää tuota paremmin. Ottakaa kanavia seurantaa. Yeah. Ding ding, lisätään ne tuohon. Joo, TikTok, aito gangsteri.